no paremmin mulla on sellainen käsitys, että niin nykyinen Venäjä ei missään nimessä anna Sevastopolia ja Krimiä tuolta niin länsimaiden tuolta niin sotalaivoja kotisatamaan. Se ei tule ikinä tapahtumaan. Ja jos siinä olisi tullut toisenlainen ratkaisu tässä touhussa, niin pelkään vain, että se sodan kynnys tuota, niin se ehkä olisi hiukan laskenut. Sitten toiseen juttuun, niin olet pitänyt esillä tuota, yhdessä sen tuota maailmaa ja vaatinut, että Suomen pitää allekirjoittaa tämä useiden maiden allekirjoittama paperi tästä vaatimuksesta. Sitten toinen juttu, niin onko mitään mahdollista saada sitä sinun ideaa ja ajatusta tukattua eteenpäin tästä suuresta kokouksesta, jossa jälleen tilanteesta on tässä keskustelua. Tähän kyllä liittyy se, että tuota, niin en usko, että nuo puolueet lähtee mukaan. Eli ehkä se näin on, mutta ehkä kansalaisjärjestöjen kautta olisi mahdollisuus saada paljon. Onko sitä mietitty? Sitä on mietitty siitä pohdin nimenomaan, että he pystyttäisiin ensisijaisesti toki aloittamaan Itämeren alueelta, koska Baltia ja Venäjän suhde on tänä päivänä varsin jäätynyt, mikä aiheuttaa monenlaisia jännitteitä. Sitten jos miettii siitä eteenpäin suhdetta Eurooppaan, mikä on tämä yhteistyömalli, millä mennään eteenpäin. Samoin sitten kun ajattelee koko pohjoista aluetta, meitä pidetään tässä ilmastokysymyksessä monen ratkaisun mahdollistajana, ja siihen meidän tarvitsisi tehdä yhteistyötä. Se olisi myös luontainen niin kuin otsikko tai asia, millä lähtee liikkeelle. Sen yhteydessä voi sitten liittää monia muitakin kysymyksiä. Tällainen voisi sanoa, että off the record -keskusteluissa näiden paneelien tavoillakin on mielenkiintoista havaita, että meidän istuva presidenttikin on kiinnostunut tästä ajatuksesta. En tiedä millä tasolla, mutta selkeästi hänellä olisi ehkä innostusta siihen nähden, kun hän on tämän rauhan ottanut tähän omaan kampanjansa mukaan. Samoin kuin tietysti Haavisto ja Tuula Haatainen. Se, miksi tähän tarvittaisiin kaikkia eduskuntapuolueita, niin mun mielestä olisi tärkeää, että koko ulkopoliittinen johto olisi mukana tässä ajatuksessa ja viemässä sitä prosessia eteenpäin. Mut mulle sanottiin tässä, että sen edellisen Etyj-kokouksen valmistelun on mennyt useampi 10 vuotta, että se ei Kekkoseltakaan voitu kauhean suksikkaasti. Meillä ei varmaan ole ihan yhtä pitkää aikaa, jos tätä maailman rauhaa tässä miettii ja jännitteisyyttä, mitä eri puolilla maailmaa on. Mutta jos kukaan ei pidä sitä asiaa esillä eikä pidä sitä mahdollisena, niin sitä ei tule myöskään tapahtumaan. Se on tärkeä asia. Siitä ollaan selkeästi kiinnostuneita myös EU-tasolla, että joku voisi järjestää sen perinteisen historiallisen Etyj-kokouksen jatkumona. Jotain aiemmin toimivaa. Mutta kun tuossa Tampereella meillä oli suuri arvopaneeli, niin meidän Sauli Niinistöhän tunnusti siellä, että se eduskunnan hallintoa pistettiin järjestykseen, niin sehän tarvii rinnalleen nuoren demarinaisen ja nuoren vasemmistoliiton naisen Paasio-Helin ja allekirjoittaneen ennen kuin hän pääsi asioita edistämään, kun uskallettiin nostaa kissoja pöydälle. Kaikki asiat ei varmaan mennyt siinäkään ihan niin kunnialla ja fiksusti, mutta uudet asioita, mitä lähdettiin edistämään. Jos tässä nyt sitten annetaan kasvot ensin siihen pikkatauluun, niin tämä tarvii kaikkien heitellä, että ei tämmöinen ole mahdollista, että se sitten lähtee menemään eteenpäin. Mutta toivoisin tietysti, että oma puolue jaksaa tätä asiaa viiä myös eduskuntavaaleissa ja eurovaaleissa eteenpäin, koska näitä vaaleja nyt tässä vuosien mittaan riittää ja tämä rauha-asia ei saisi hautaa tuolla ja uudeksi vuodeksi kerrallaan.